Moikka kaikille ja tervetuloa takaisin mun kanavalle. Ja tervetuloa mun synttäri spessu My Weekille. Elikkä syy, minkä takia tää on nyt spessu, no, on siksi, koska mulla on synttärit tällä viikolla. Mä ajattelin siis kuvata nyt maanantai, tiistai, keskiviikko, perjantai vähän mun synttärimeininkejä tältä viikolta. Aika arkinen viikko tulee olemaan. Mulla on siis huomenna tiistaina 26.3. Mulla on synttärit. Täytän siis 18 vuotta. Ja mä halusin vaan tehdä tämmösen My Week. Mulla on myös sitten perjantaina on mun kaverisynttärit. Mulla oli sukulaissynttärit jo viime viikon lauantaina. Niin mä jotenkin vaan halusin tehdä tämmösen spesiaali My Weekin, koska My Dayta ja My Weekkejä aina toivotaan niin hirveästi, niin mä ajattelin, että tää on hauska tapa tavallaan niin kuin yhdistää ne. Eli tänään ei nyt silleen suoranaisesti oo ihan hirveästi plänejä muuta kuin mulla on pari kouluhommaa, mitkä mun pitää hoitaa loppuun. Ja sit mun pitää ottaa IGC:n kuva niin kuin huomista varten. Otsu tulee auttaa mua sit senkaan koulun jälkeen. Ja mä oon nyt matkalla kouluun. Mä alkaa 8:00. Mut niin ihanaa, että on näin valoisaa. Mut äsken siis sato rakeita, josta mä olin vähän shook, että what the hell is happening. Ja joo, eipä tässä mitään ihmeellistä. Mä siis jotenkin niinku raivolla pilasin mun kontorit tänään, niin mulla on oikeesti hiukset tälleen suorana auki, ettei kukaan varmasti kiinnitä huomioon niihin. Mutta joo, eipä tässä nyt mitään muuta. Mä pääsen tossa 2:30 aikaan ja päivittelen varmaan sitten taas lisää. Että joo, jos sä kiinnostaa nähdä, mitä mun synttäriviikolla tapahtuu, niin jatka videon katsomista. Pääsin nyt tän kotiin. Ja siis mä katsoin itteeni peilistä. Onko se liikin semmosia päiviä? Mä katsoin itteeni peilistä ja olin silleen, että girl, et kuka niinku teki sun naamalle ton, mitä sille on nyt tehty? Siis mun naama ei nyt vähän aikaa oo kyllä näyttänyt niinku näin karselta meikin suhteen. Ja mä menen nyt niinku fiksaa sen ASAP, koska mulla on siis yksi kuva, mikä mun pitää nyt ottaa. Sillä on synttärikuva huomista varten. Niin Otso tulee auttaa mua sen kaa. Ja jonka jälkeen mä teen sitten vähän koulujuttuja. Mä täytän nyt tän mäkkäriin, koska on mun viimeinen lasten ateria. Niin dramaattista kuin se onkin. Joo. Mutta saatiin Otson kanssa otettua kuvat. Sää myös vähän rauhoittui, ei tuu enää. My Weekia. Joo. Näytän nyt. Mäkkäriin. Kuvista tuli myös tosi hienoja, mä voin laittaa tähän, jos tuli joku tosi hyvä, jonka mä postaan. No niin, nyt muutama tunti myöhemmin. Mä oon nyt tässä mun koneen ääressä, käytiin mäkkärissä. Mä kuvasin mun äikän tämän vlogipostauksen ja nyt mä lataan sitä mun koneelle, että mä voin editoida sen kuntoon. On jotenkin niin kuin hirveän tyhjentävää, kun on niin kuin kaikki kurssin tämmöiset koulujutut suoritettu tai tehty ja palautettu. Ihan jotenkin mahtava fiilis. Vielä mahtavampi fiilis on se, että toi taivas aukeni ja tuli aurinko esiin. Ja huomenna pitäisi paistaa aurinkoja jotenkin ihan hullu, että mä huomenna 18. Niin kuin, häh? Minä? En tiedä. Jotenkin ihan tosi siistiä. Mä en tiedä siis yhtään, mitä me ollaan tekemässä huomenna. Otso sanoi, että se kaappaa mut tonne keskustan suuntaan. Mulla ei mitään hajuu, mitä me ollaan menossa tekee. Mutta vähän jännitystä elämään. Eipä siinä. Mitä ihmeellistä. Mä ajattelin, että mä menen käymään suihkussa heti sen jälkeen, kun mä oon saanut palautettua tän tuolle äikänopelle. Ja käyn laittaa tukkaan hopeosamppoon ja sitten kroppaan itse ruskettavan. Niin on sitten mintissä huomenna, niin sanotusti. Mä oon niin tyytyväinen tohon kuvaan, mikä mä otettiin Otsonkaan. Mä tykkään siitä ihan sairaasti. Ei mitään oikeasti ihmeellistä tapahtunut tässä. Nyt mä vaan istun tässä koneella ja kattelen tubea sen aikaa ennen kuin toi latautuu tänne. Ai jää nyt sieltä taskin. No, mäpä menen tästä editoimaan ja päivittelen sitten suikun jälkeen lisää. No siis, oikein hyvää huomenta kaikille. Mä heräsin tänä aamuna 18-vuotiaana. Oh my god, mä siis joku mä oon itkenyt nyt koko aamun niinku hardcore-itkua. Mä nyt yritän, että mä alkais itkeä tässä. Eilisen maanantain kuvaamiset jäi vähän sikseen, koska ei oikeesti tapahtunut yhtään mitään, mutta tänään mä yritän kuvata mahdollisimman paljon.
Eli siis tänään on mun viralliset synttärit. Tänään täysin 18. Ja päivä on, tai siis aamu on aivan samanlainen kuin 18 vuotta sitten, joka on tosi ihanaa joka vuosi. Pieni pakkanen ja auringonpaistetta. Mutta joo, mä olen nyt siis tapani mukaan matkalla kouluun, jonka jälkeen mä käyn hakee mun perjantain mekon postista. Ja sitten Otso lähtee viemään mua johonkin. Mulla ei ole mitään hajua mihin, joten se selviää sitten. Ja joo. Siis mulla niinku tuli itku aamulla, kun mä tulin alakertaan, kun äiti ja iskä oli laittanut mulle aamupalaa valmiiksi. Hirveä kukkapuska siinä ja sitten tosi söpö pikku teksti siinä ja mulla oli vaan itkee. Ja mä olin varmaan 5 minuuttia noja siihen pöytään silleen. Ja aamu alkoi siis todella hyvin ja ei mitään kummasta. Nyt mä oon taas vähän kiireessä tapani mukaan. Ja joo, mä päivittelen taas koulun jälkeen, että miten elämä tästä jatkuu. No niin, nyt on vihdoin matkalla kotiin, tai siis ihan kohta kotona. Mä sain napattua mun mekon postista. Ja siis voiko niinku parempaa olla? Mulla oli siis ruotsin tunti, mutta mä sain niinku lähteä sitä. Mun ei tarvinnut olla siellä, koska mä olin tehnyt jo kaikki mun tehtävät täältä kurssilta. Aika living. Kello on nytten about 22. Ja mä alan olla tässä kotikulmilla ja vähän fiksailen meikkejä ja sit mä odottelen, että Otso on valmis tuolta ylppäreistä. Sitten lähdetään jonnekin. En edelleenkään tiedä siis minne. Elikkä tältä tää mun mekko nyt näyttää. Tää on siis selästä auki ja sitten tämmönen lyhyt mekko. Mä tykkään tästä aivan sairaan paljon ja mä oon niin iloinen, että mä otin tän koon, koska mä stressasin sitä, että onkohan tää liian pieni tai liian iso ja tälleen, mutta tää on ihan täydellinen. Ja en mä tiedä. Mä tykkään tästä. Tosi paljon. Mä siis tilasin tän Nakediltä, naked.comista. Tilasin ihan tän mekon. Tää oli just silloin alennuksessa, niin tää oli ihan todella täydellinen. Mulla on nää nyt, koska mä laitan nää sitten perjantaina. Ja mä oon niin innoissani oikeesti. Tää on vaan niin täydellinen mekko. Just semmonen, mikä mä halusin se olevan. Ja jette hyvä. No niin, mä oon nytten aika lailla valmis lähtöön. Otso tulee 10 minuutin päästä about tuohon mun ovelle. Mä ajattelin, että mä näytän nytten mun asun teille. Tuo jäätyy, mut mulla on tämmönen off-shoulder-paita Zarasta. Ja sit ihan perus mustat farkut ja reikäiset sukat. Ja sit mä laitan tän kaa sen mustan karvatakin. Ja sitten varmaan nilkkurit. Joo. Eikä haluta. Kohta lähtee. Mua jäskää ihan hulluna. Musta tuntuu, että joka ikinen mun vlogi päättyy tälleen, että mä oon menossa Otsolle yöksi. Mutta näin loppuu mun tiistaipäivä. Joo. Mä kerron huomenna tästä päivästä sitten lisää. Mutta hyvää yötä. Nähdään taas huomenna. No niin, wow. Onpa tosi hyvä vlogaamaan. Nyt on siis keskiviikko. 27. päivä. Mulla oli siis synttärit eilen. Ja mä en vlogannut eilen ihan hirveästi sen takia, koska mulla oli niin monia semmosia spessumomentteja, mitä mä en halunnut niinku tavallaan haaskaa siihen, että mä otan mun puhelimen ja alan sit vlogaamaan. Mä toivon, että ymmärrätte sen. Ruoka on valmis. Mutta siis eilinen päivä oli aivan täydellinen ja mä sain siis niin ihanan lahjan. Mä sain Otsolta siis semmosen tavallaan niinku puhelinprintteri, minkä mä oon halunnut pitkään jo. Siis semmosen niinku, että
että se voi yhdistää puhelimeen ja se tulostaa niitä kuvia sieltä sun puhelimesta, koska mä oon halunnut niinku mun seinälle esimerkiksi laittaa valokuvia ja niin. Mä oon vaan halunnut semmoista ihan sikapitkää ja sit Otso vei mut italialaiseen ravintolaan syömään, mikä oli ihan sairaan ihana yllätys kans. Ja sitten illalla, kun mä tulin kotiin, niin mä sain mun vanhemmilta ja mun siskolta, niin kun ne ilmoitti, että mä saan käydä ottaa tatuoinnin tämmöisessä niin kun tatuointiliikkeessä. Ja mä oon siis halunnut tatskaa jo vähän aikaa, niin tää oli ihan sairaan ihana lahja. Ja ei olisi niin kuin voinut mennä enempää nappiin, toi lahja. Ja sitten Otson vanhemmat, niin mä sain niiltä semmoisen niin kuin lahjakortin niin kuin päähierontaan tai sitten kasvohoitoon. Mä saan valita, että kumpaan mä menen, mutta aivan sairaan ihania lahjoja. Ja jos teistä joku nyt katsoo siellä, niin kiitos todella paljon. Tänään on sitten vähän spessumpi päivä. Mä oon siis lähdössä, en nyt näissä vaatteissa rajumalla, mä nyt syön ja mä lähden sen jälkeen siis työhaastatteluun. Ja mua vähän jänskää, koska no, mä haluan sen työn todella paljon. Mä syön tosiaan nyt, sit mä vaihdan vaatteet ja sit me lähdetään keskustaan päin. Tänään alkaa sit vähän niinku preppaamiset nyt perjantais varten. Mä en varmaan hae tänään vielä koristeita, varmaan huomenna sit kokeen jälkeen, kun mulla on nyt koeviikko menossa. Niin, joo. Aamu jäskää ihan hulluna. So many chairs. Olipa taas jotenkin niinku mega lentävä lähtö. Mä oon nytten matkalla tonne työhaastatteluun. Se on siis Kampissa. Ja jänskää kyllä edelleen ihan hulluna. Mä en tajun, minkä takia mua jännittää, kun mä oon kuitenkin niin monessa työhaastattelussa ollut. Jotenkin vaan perhosia mahassa ihan hullusti, mutta toivotaan, että menee hyvin. Tultiin äitin kanssa tosiaan tähän espressohauseen kahville. Ja nytten on mullakin työpaikka. Mennään allekirjoittaa soppari. Toukokuun alussa heti meidän jenkkireissun jälkeen. Ja me lähdetään tästä, kun tultiin käymään näillä hullareilla napsaa. Ja lähdetään sitten tästä himaan, niin mä pääsen lukea ruotsin kokeeseen. No niin, nyt on selvitty kotiin hullarapäiviltä ja keskustasta ylipäänsä. Hullareilta ei tarttunut mulle mitään muuta mukaan kuin tää L'Orealin uusi Infallible More Than Concealer. Peitevuori, koska mä oon halunnut testata tätä ihan sikakauan ja tää oli nyt alassa siellä. Sit mä astin ihan perjantaita varten vaan ihan normi stay up sukat Lindexiltä ja sit samoin nää nännarit. Ja joo, eipä mitään erikoista. Alettiin äitin kanssa tekee kakkua äsken. Jonkinnäköinen suklaakakku siitä varmaan tulee. Toivotaan, että tulee hyvää. Kello on jo ihan sikapaljon ja mun pitäisi oikeasti alkaa nyt lukea sen ruotsin kokeeseen, mikä mulla on huomenna. Ja joo, onneksi se ei ole kuitenkaan täälläkin. Toivon, että se ei ole kauhean vaikea, mutta kyllä siihen pitää kuitenkin jonkun verran lukea. Mä yritän taas pikkasen organisoida mun videoaikatauluja ja videoideoita, että mitä mä niinku haluaisin julkaista. Sitten miksi mä en osaa puhua yhtään? Mä venaan kyllä perjantai ihan sairaan paljon, kun nyt mä ajattelin, että mä käyn huomenna sit sen kokeen jälkeen. Mä käyn hakee mun ilmapallot juhlamaailmasta. Ja joo. Eipä mitään, sit mulla on varmaan kaikki. Ei mulla varmaan puutu mitään. Jotain ruokaa kyllä pitää hankkia vielä huomenna tai karkkia tai jotain vastaavaa, mutta pääosin on kaikki. Ja se helpottaa mua todella paljon. Mä ajattelin, että mä lakkaisin vielä kynnet tänään, koska mä ajattelin, että mä haluan sit huomenna lakkailla niitä. Ja sit mä laitan itse ruskettavaa tänään ja huomenna. Joo. Näin mä teen. Mut nyt mun on pakko alkaa lukea sitä ruotsia, koska muuten ei mene muuta. Muuten ei. Mene hyvin huomenna. Huomenta! Torstai aamu. Matkalla kouluun, as usual. Tänään on ruotsin koe. Ihan vahva fiilis siitä.
koe loppuu joskus 12 maissa, mä varmaan menen kuitenkin. Mä pääsen sieltä joskus 11. Mä käyn hakee mulle pallot, karkkia, mitäs muuta, kertakäyttölautasia ja jos tarvii jotain muuta juhlasälää, niin sitten jotenkin huojentunut olemaan siis niinku ne, jotka tuntee mut. Tai tekin varmaan siis tiedätte, että mä oon semmonen ihminen, joka tuntee, että niinku tuntee tosi vahvasti, niin tänään on siis otson viimeiset ylppärit. Eli sen lukio on nyt tänään sitten taputeltu muutaman tunnin päästä. Ne on vaan vähän semmonen fiilis. Ja tosi siistiä, että mitä se on jaksanut hoitaa niin hyvin. Ja juhlat on huomenna. Tänään pelkästään preppausta. Mä en lakanut mun kynsiä eilen niin kuin mun piti. Mutta tänään se hoituu. Ja tänään joku hullu hopeashampoo kuuri mun hiuksiin, että saadaan Silver Queen hiukset. Joo. Eipä muuta. Mä päivittelen taas kokeen jälkeen lisää. No nyt tosit vähän sos. Mä unohdin siis dödön ja hajuveden. Mun pahin vainajainen. Koska mä en psyykkaa niistä niin paljon, koska mun pelottaa, että mä haisen pahalta. No, onneksi ei oo mitään muuta kuin koe. Mä istun siellä jossain nurkassa, ettei kukaan mä huomaa. No siis enpä ole ikinä tehnyt koetta noin nopeasti, mitä mä tein äsken. Mulla meni vaan joku alle tunti tehdä se. Mä oon nytten matkalla hullareille ostamaan 2 kiloa karkkia huomista varten. Ja sit sen jälkeen mä menen hakee vähän lautasia ja pallot sun muut. No niin, vihdoin kotimatkalla. Oikeesti mä en voi edes niinku sanoin kuvella, kuin kuuma mulla on. Mulla on kassi täynnä karkkia ja sit mulla on lautasia ja mukeja. Ja sit mä oon raijannut näitä ympäri keskustaa, metroa. Ja ihan sairaan mukava mies toivotti mulle hyvää syntymäpäivää, josta tuli hyvä mieli. Kun mä pääsen kotiin, mä varmaan treenaan. Käyn suihkussa ja ehdottomasti lakkaan kynnet. Ja tämmöistä ihan perussäätöä. Sit no, totta kai pitää imuroida sun muuta huomista varten. Ja sit mä jäsaan äitiin vähän kakun laittamisessa. Mutta joo, ei tässä mitään ihmeellistä. Aamun käsi väsyy, mun on pakko nyt lopettaa. Mä oon nyt hillunut tässä muutaman tunnin kotona. Mä ajattelin nyt lähteä suihkuun, tekee tätä tukkaoperaatioa. Ja isken HP-shampoot hiuksiin ja näytän sitten mun upean liilan luomuksen. Okei, tää on tosi huono näyttää tässä, mut mä oon niinku vetänyt tän mun hiusten keskiosan tavallaan liilaksi täältä. Koska se on mulla aina kaikista lämpösin, niin nyt vaan odotellaan. Au! Äsken suihkusta, tai siis tulin aikoi sitten ja fönasin mun hiukset ja heitin ne vaan letille tähän, et voisit myöhemmin laittaa itse ruskettavaa. Mä siis sheivasin itselleni muutamat haavat ja niihin kirvelee ihan hulluna, niin mä laitoin vähän bepantteeniä niihin ja mä toivon, että ne kohta puoliin lakkais vuotamasta tai jotain. Mut joo, mä mietin, että mä voisin kohta laittaa rusketuksen, sit kun Alisa tulee kotiin, niin sitten laitetaan tonne mun selkään. Kans, koska tää mekko on auki sieltä selästä. Niin joo, voisin kohta syödä jotain, alkaa olla pikkasen nälkä. Thanks. Thank you. I think I'm still gonna do something brown. Alright. Thank you.
housut vähän nuupahtaneet. Kiva. Aivan ihanaa perjantai-aamua kaikille. Tänään on juhlapäivä. Mä yritän olla huutamatta tähän mikkiin. Mut tänään on siis juhlapäivä. Tänään on mun synttärijuhlat. Ja odotan kyllä innolla. Yö on nukuttu vähän levottomasti, mutta eipäs mitään. Ja joo, mä käyn nyt vetämässä psykan esitelmän ja painan himaan laittautumaan. Mä oon laittanut itse ruskettavaa, niin mun naama ei kyllä nyt tässä näitä ruskeaa, mutta se on niinku in reality, se on todella ruskea. Samoin mun kädet ja kaikki paikat sun muut. Mutta joo, eipä tässä nyt aamutuimaan mitään ihmeellistä. Mun pitää kans koulun jälkeen imuroida ja katsotaan, että pitääks mun käydä vielä kaupassa hakee jotain. En tiedä, saa nähdä. Me väsättiin nyt tähän tämmönen kirjaintaulu. Tää näyttää vaan ihan sairaan nätiltä tässä ikkunalaudalla. No niin, ja taas kerran mä unohdin kuvata yhtään mitään. Mä oon siis kotona. Niin kuin ehkä huomaatte, niin mulla on hiukset laitettuna. Ja mä laitoin mun kulmat kans, mutta se onkin sitten ainoa, mitä mä oon tehnyt. Ollaan imuroitu ja laitettu ruuat ja tämmöset niin kuin valmiiksi. Ja nyt mä ajattelin, että mä alan laittautuu. Mun pari kaveri tulee tänne jo tunnin päästä, niin mä ajattelin, että jos mä nyt saisin itteni valmiiksi ennen sitä, niin se olisi aika tosi hyvä. No niin, nyt on pallot paikallaan ja voi alkaa oikeasti laittautumaan. Mulle tämän päivän teema on niin kuin vaaleanpunasta, valkosta ja hopeata, mutta se ei ole mikään virallinen teema, se on mun vähän sisäinen teema. Mut mun meikistä tulee niinku vaaleanpunainen, sit mun mekko on hopee, mun pallot on pinkit, kakku on valkoinen, siinä on pinkkejä koristeita, niin tää on aika sellainen match nyt kaikki. Ja no, mun hiukset on vähän valkoiset tai vaaleet. Mutta joo, mä jatkan nyt tässä meikkailuun ja näytän teille sitten lopputuloksen. Varmaan 4:30. Olen elävien kirjoissa, ei mitään hätää. Mä oon nyt vaan siivoillut tässä koko päivän. Ja mä ajattelin nyt näyttää teille, että mitä mä sain mun kavereilta lahjaksi. Tän pullon mä sain Otson kavereilta. En oo ikinä maistanut tota. Sitten tän... Vitsi, mä en muista keneltä tää on, mutta mä oon halunnut maistaa tätä, koska tää on joku vadelma. Mansikka-asia. Näyttää ihan sairaan hyvältä. Ja tää pullo on mun mielestä niin nätti. Sitten Iinalta, Ansalta, Pepiltä, Rasselta ja Heidiltä mä sain nämä. Eli tämmönen paketti, missä on toi bubblegum huuli, mikä tää huulikuorinta. Sitten tämmönen suihku, niinku kuorinta-aine. Ja se on Mamma Mia, niin musta se on ihanaa. Ja sit kylpypommi, koska mä rakastan käydä Otsolla kylvyssä, vaikka meillä ei oo kylpyhammetta. Ja sit mä sain heiltäkin myös kumppaa. Mua harmittaa niin paljon, että siitä ei oo videoa, kun mä avasin tän. Tän mä sain siis mun toiselta kaveriparukalta ja mä haluan nyt näyttää, mitä täällä sisällä on. Siis voitteko katsoa, miten nätti?
oikeesti. Siis tää on niin kaunis. Oikeesti mulla tuli niin itku, kun avasin tän. Tää on jotenkin niin mun näköinen. Ja niin jotenkin... En mä tiedä. Tää on niin kaunis. Tätä mä olinkin toivonut. Sanja tiesi ostaa tämän Jeffreyn Skinfrostin. Ja sitten mä saadaan hyvää Fatserin London suklaata. Ja sitten mä sain vielä nämä. Vähän lisää suklaata. Voi nyt herkutella kunnolla tämän päivän. Mut mä oon siis ihan sairaan kiitollinen kaikille, jotka tuli tänne. Mä oon vaan ihan tajuttoman niinku kiitollinen kaikista ihmisistä, jotka on ollut mukana tässä mun, niinku, tai tämän mun synttäriviikon aikana ja eilen täällä juhlissa. Ja niinku, siis mulla on vaan niinku maailman parhaat kaverit. Mä niinku alkaa vähän itkettää, kun mä nyt niinku puhun tästä. Mut oli ihan sairaan hauskat juhlat eilen ja kaikki meni niin nappiin. Ja en mä tiedä. Mä oon vaan niin onnellinen tällä hetkellä. Mutta eiköhän nyt ole aika pistää tää My Week purkkiin. Kiitos sulle ihan sairaan paljon, että sä jaksoit katsoa tämän videon. Jos sä tykkäsit tästä videosta, laita tälle videolle peukut pystyyn. Ja me nähdään sitten mun seuraavassa videossa. Moikka! I'm gonna go get some more.